Pedofilia on yksi semmoinen nykyajan mörkö, semmoinen, joka on pelottava, jota voidaan käyttää melkein missä yhteydessä tahansa niin kuin kuvaamaan jotakin pahaa, jotakin todella ikävää tai alhasta. Miten tästä sanasta on tullut näin paha? Mistä tässä on kyse? Toisaalta se on ymmärrettävää siis sillä tavalla, että siinä puhutaan lapsiin kohdistuvasta seksuaalisuudesta. Ja se hyvin usein nähdään itse asiassa lapsiin kohdistuvana seksuaalisena tekoina. Ja unohdetaan, että se ei kaikilla mene tekoihin asti. Mutta jollain tavalla mä näenkin sillä tavalla sen positiivisen puolet, että se jonkun verran pelottaa tai säikäyttää, on, että me ollaan huolissa lapsista. Ja halutaan suojella lapsia pahalta. Ja joka lapsille tekee pahaa, niin se herättää meissä hirvittävästi semmoista niin kuin aggressiota, että kuka vitsii ja kuka on noin julma, että tekee lapsille pahaa. Mutta se, mikä sen tapahtuu, niin siinä on tämä pedofilia-sana pantu niin kuin nimenomaan, että se on yhtä kuin lapsiin kohdistuvat seksuaaliset teot. Silloin halutaan löytää ne ihmiset, jotka on niin kamalia, että omaa seksuaalisuuttaan hyödyntävät suhteessa lapsiin. Ja sitten ne nähdään semmoisena läpeensä pahoina ihmisinä, täysin epäempaattisina ihmisinä, laskelmoivina, itsekkäinä ihmisinä. Eli heistä on luotu tämmöinen epäihmisen muotokuva. Ja miten se on päässyt syntymään, niin on sitten tavallaan, että on luotu tiettyjä tämmöisiä stereotypioita henkilöistä, joita kutsutaan pedofiileiksi. Joka käsittää juuri nämä ominaisuudet, mitkä äsken kuvasin. Eli epäempaattisuus, laskelmallisuus, häikäilemättömyys. Ja kaunis voi olla jopa miellyttävä ulkokuori semmoisella ihmisellä sitten, joka pettää kaikki. Sitten se toinen todellisuus, mihin mä oon itse työni kautta tutustunut, niin on se, että on monenlaisia miehiä, on myöskin naisia, ei siinä määrin, joiden seksuaalisessa suuntautumisessa lapsiin kohdistuvat mielikuvat, fantasiat saattaa olla hyvin keskeinen tapa saada seksuaalista mielihyvää. Mm-hmm. Ja miten tämmöinen ihminen, joka sitten käsitteen mukaan on itse asiassa pedofiili, että miten tämmöinen ihminen sitten todellakin niin kuin pystyy elämään omaa seksuaalisuuttaan, omaa elämäänsä niin, että se ei vahingoita toisia ihmisiä, ei vahingoita lapsia. Ja nähdä se mahdollisuus, että henkilö, jolla on tämmöinen taipumus, pystyy myös kontrolloimaan omaa käyttäytymistään niin, että ei käytä lasta hyväksi. Se tuntuu tässä keskustelussa kokonaan häipyvän. Ja kun se häipyy, niin silloin ne ihmiset, joilla on tämä ominaisuus ja halu suojella lapsia hyväksikäytöltä, niin heille ei jää hengitystilaa itse asiassa. Ja sen mä näen varjopuolena. Ja siinä mielessä mä haluaisin, että puhuttaisiin pedofiliasta pedofiliana ja lapsiin kohdistuvista seksuaalirikoksista lapsiin kohdistuvina seksuaalitekoina ja rikoksina. Ja varsinkin kun tutkimuksen mukaan lapsiin kohdistuvista seksuaalista teoista noin puolet on pedofiilien tekemiä. Ketä ne loput sitten? No sieltä löytyy henkilöitä, joilla on erilaisia persoonallisuushäiriöitä, joilla on joku muu siis psykopatiaa. Siellä voi olla kehitysvammaisuutta, siellä voi olla tämmöistä assosiaalista käyttäytymistä. Joillakin henkilöillä voi olla muuten tämmöinen hyvin kriminaali mielenlaatu, eli millään ei ole oikein mitään väliä. Joo. Sieltä löytyy hyvin monenlaista taustaa. Sieltä löytyy myös henkilöitä, joilla on joku mielenterveyshäiriö meneillään. Päihtyneenä tehdään jotain semmoista, mikä ei liity ollenkaan. Ja sitten sieltä löytyy myös jossain määrin insestiä. Ja jos on seksuaalista tekoa suhteessa omaan biologiseen jälkeläiseen, harvoin on kysymys itse asiassa pedofiliasta, vaan jostain muusta. Joo. Kuvailit, että tässä on oikeastaan tämä julkikuva on tämmöinen pahin mahdollinen. Että siihen on niputettu kaikki pahimmat mahdolliset piirteet. Että se on se pahin mahdollinen rikollinen. Mutta tosiasiassa suuri osa niistä ihmisistä, joilla on pedofiilisia mieltymyksiä, niin jää tämän kuvan ulkopuolelle. Ja heissä saattaisi olla sellaisia henkilöitä, jotka tarvitsee apua ikään kuin tämän mieltymyksensä kanssa pärjäämiseksi. Niin miten sä näet, että miten heitä voisi auttaa?
No, heitä voisi auttaa sillä tavalla, että heillä oli, he kokisivat turvalliseksi jonkun paikan, jossa he aidosti voisivat puhua sitä, mitä heidän seksuaalisuutensa on, ilman että heillä on sellaista pelkoa, että jo sen pelkän taipumuksen perusteella heidät tuomittaisi tai tehtäisi rikosilmoitus tai lastensuojeluilmoitus silloinkin, kun he eivät ole tehneet mitään rikollista. Mm. Eli luoda semmoisia turvallisia kanavia, joissa he voivat puhua siitä, mitä on elämä näiden tunteiden, näiden, sen seksuaalisuuden kanssa. Ja millä tavalla he voisivat ja voivat elää omaa elämäänsä niin, että he eivät vahingoita ketään lasta. Et tulla kuulluksi, tulla nähdyksi ilman semmoista niin kuin, inhon tunteita, mitä taikka semmoista varautuneisuutta tai tarvetta niin kuin syyllistää, kyseenalaistaa sitä henkilöä. Kun on yleensä ajatellaan, että terapialla ei kuitenkaan voida muuttaa ihmisen seksuaalisuutta, niin millä tavoin tällainen ennaltaehkäisevä terapia tai auttaminen niin toteutuu? Minkälaisia mahdollisuuksia sä näet tämmöisessä ennaltaehkäisessä? No jo se, että tämä henkilö hyvin asiallisessa, turvallisessa puitteissa voi keskustella omasta seksuaalisuudesta, omista tarpeistaan, niin jo sillä saattaa olla sillä tavalla ennaltaehkäisevä vaikutus, että tämä ihminen pystyy tämän aikuissuhteesta käydyn keskustelun avulla niin kuin saamaan voimavaroja oman käyttäytymisen säätelylle. Mm-hmm. Hän saa ikään kuin semmoista mentaalista tukea sille, että okei, mulla on tämä seksuaalisuus, mutta mun ei tarvitse toteuttaa sitä. Ja voidaan yhdessä miettiä, että millä tavalla esimerkiksi fantasiatasolla mä voin sitä toteuttaa. Mutta mä luulen myöskin, että tämmöinen terapeuttinen kontakti antaa sille ihmiselle mahdollisuutta löytää itsessään olevia muita seksuaalisuuden muotoja. Et mä väittäisin, että meistä kaikista löytyy hyvin monenlaista seksuaalisuutta. Ja joskus käy niin, että se joku dominoiva muoto mun seksuaalisuudesta, varsinkin jos siihen liittyy paljon syyllisyyttä ja ahdistusta ja häpeää, ikään kuin vallottaa sen koko mun, tavallaan sen mun seksuaalisuuteni niin kuin repertuaarin. Ja silloin kun mä pystyn siitä puhumaan, keskustelemaan, tarkastelemaan ja näkemään itseni vähän laajempana kokonaisuutena, niin ehkä ne minussa olevat muut seksuaalisuuden puolet, jotka suuntautuu esimerkiksi omaa ikäryhmää kohtaan olevia tasavertaisiin suhteisiin, niille ehkä tuleekin hengitystilaa. Hmm. Että mulla on itselläni se kokemus, että nimenomaan näin on tapahtunut henkilöille, jotka vapaaehtoisesti hakeutuneet terapiaan huolissaan omasta pedofiilista suuntautumisestaan ja halutessaan suojata lapsia. Ja niin siinä on käynyt, että pikkuhiljaa sille itsessä olevalle, joko homoseksuaaliselle tai heteroseksuaaliselle, aikuiseen kohdistuvalle seksuaalisuudelle on löytynytkin lisää foorumia. Niin kuin se, ikään kuin se ahdistus ei enää paina sitä ja tee sitä koko tilanteesta niin hankalaa, että tämä henkilö antaa niin mahdollisuuden. Jolloin hänen oma itsetuntonsa kasvaa, jolloin, koska ollakseen kykenevä seksuaalisuhteeseen omaa ikäryhmää olevan kanssa, ihmisellä pitää olla suhteellisen hyvä itsetunto. Mm. Ja tämmöinen hyvä neuvontaterapia, jossa on käsitelty myös tämä pedofiilinen puoli ja todettu, että tämä henkilö voi hallita sitä. Mm. Sen jälkeen hänellä onkin kykyä. Entäs jos henkilö on syyllistynyt johonkin seksuaalirikokseen, ei välttämättä pelkästään niin kuin puhuta tässä lapsiin kohdistuvista seksuaalirikoksista, vaan ylipäänsä esimerkiksi seksuaalisen hyväksikäyttöön tai raiskaukseen tai vastaavaan. Monet pitävät tällaisia henkilöitä niin kuin todella haastavana, lähes mahdottomana asiakasryhmänä, että he kokevat, että he eivät osaa tarjota minkälaista apua tai neuvontaa tälle ryhmälle. Mitä sä sanoisit tähän, että miten voisi lähestyä tämmöistä tilannetta, miten voisi auttaa sellaisia henkilöitä, jotka ovat jo tehneet seksuaalirikoksia? Taas kerran nähdä se yksilökokonaisuutena. Ei vaan fokusoiden siihen seksuaaliseen rikokseen, vaan tutustua siihen ihmiseen, hänen tarinaansa, hänen kasvutarinaansa, hänen tarpeisiinsa, hänen tunteisiinsa, löytää se ihminen sieltä. Päästä dialogiin sen ihmisen kanssa, jolloin me voidaan käsitellä myöskin sitä, mikä on mennyt pieleen hänen omassa historiassaan, mutta myös hänen omassa käyttäytymisessään. Ja missä määrin hän itse tuntee syyllisyyttä teoistaan, missä määrin hän jopa kärsii siitä, mitä on tehnyt. Ja sillä tavalla luoda se konteksti tälle ihmisen kuntoutumiselle.
hyvin niin kun meillä on taas sellainen myytti, että suuri osa seksuaalirikoksista rikoksiin syyllistyneitä on epäempaattisia, psykopaattisia henkilöitä. Heitä osa on siellä. Mutta se ei ole lainkaan se vallitseva kuva, vaan siellä on hyvin monenlaisia reittejä, joita myöten ihmisestä on tullut seksuaalirikollinen. Ja tavallaan niin kuin tämmöinen seksuaalirikollisten hoito-ohjelma, mikä on esimerkiksi Riihimäen vankilassa ja avohoidossa, yhtä lailla sitä voidaan jatkaa, että se ihminen kokoaa sitä omaa moraalista kokonaisuuttaan, tutkii sitä aikaisempaa käyttäytymistä, miten hän on ajautunut tekemään tätä, minkälaisia valintoja hän on tehty, minkälaista vastuuta hän kantaa niistä teoistaan. Ne on aivan fantastisia keskusteluja, joita ihmisten kanssa voi käydä. Eli he voi löytää omaa moraaliaan, omaa ihmisarvoaan. Ja sitä kautta parhaiten ehkäistään seksuaalirikosten uusiutuminen. Ja se, mikä on myös hyvä muistaa, kun puhutaan rikosten uusiutumisriskistä, niin seksuaalirikosten osalla ne on, ei yleensä kovin korkea itse asiassa. Puhutaan 10–20%, kun esimerkiksi taparikollisuudessa se on 20–50%. Toki rikoksen vakavuus on suuri. Sitä en halua mitenkään vähätellä, mutta että sitä mielikuvaa, mikä usein luotu, että seksuaalirikollinen on aina seksuaalirikollinen, niin sitä olisi hirveän hyvä niin kuin raottaa ja katsoa, että ei se ihan niin mene. Eli antaa ikään kuin tilaisuus myöskin toimia toisin. Ehdottomasti. Useinhan ajatellaan, että jotenkin seksuaalirikollisen hoito taikka tuki on jonkinnäköistä hyysäämistä. Mitä sä haluaisit sanoa tällaiselle ihmiselle, joka ajattelee näin tähän loppuun? Kannattaisi tähän tutustua asiaan, koska kysymys on kaikesta muusta kuin hyysäämisestä, vaan se on nimenomaan tosiasioiden kohtaamisesta, mutta myös sen ihmisen omien tarpeiden, haavojen, traumojen, mutta myös hänen voimavarojensa kohtaamisesta. Että heidän kanssaan todella käydään suoraan vahvaa, haastavaa, konfrontoivaa ja tukevaa dialogia. Kiitos.